Juho Tervala, jatkat tulevalla kaudella TPS Salibändin 05 poikien vastuuvalmentajana ja otat ensimmäistä kertaa komentosi SM-ikäluokkan joukkueen seurassamme. Millä mietteen tartut haasteeseen? Rennoin mielen otan haasteen vastaan. 4 vuotta ollaan painettu samojen äijien kanssa hommia. Nyt päästään mittaamaan työn tulos SM-ikäluokassa. Olet toiminut valmentajana TPS Salibändissä lähes 10 vuotta. Mitä TPS sinulle merkitsee? TPS symboloi minulle Suomen huippua joka osa-alueella ja perhettä, joka pitää huolen omistaa. Mitä asioita korostat TPS C2-valmentajana tulevalla kaudella? Työntekoa, yhtenäisyyttä ja pelaajakehitys toiminnan kärkenä. Loppuu vielä terveiset tulevan kauden C2-joukkojen pelaajille ja heidän taustajoukoille. Tehdään tosissaan, mutta ei vakavasti. Roope Hyvönen, oma pelaajaura loppui edelliskaudella ja takana on nyt 2 kautta valmennusta. Mille muutos on tuntunut? Muutos on tuntunut itse asiassa oikein hyvä, että se oli semmoinen niin sanottu luontainen jatkumo. Että pitkään nyt on halunnut valmentaa, kun huomasin tuossa ehkä ensimmäisenä B-junnuvaatena, että ehkä ei ihan liikaa tulevaisuutta itsellä ole. Niin valmennus ja salibändi on se, mikä itseä kiinnostaa, niin muutos on ollut luonnollinen ja tosi kiva on ollut oppia tässä muiden mukana. Avatko hieman lajitaustasi katsojille? No, niin kuin tuossa äsken kävi ilmi, niin pelaajura loppui tuossa viime vuonna, niin kävin periaatteessa TPSin niin kuin junnuputke alusta B-junnuihin asti läpi ja sitten siirryin tähän valmentajapuolelle, kun huomasin tosiaan, että ei enää vaan riitä sinne kentän puolelle, niin parempi auttaa muut sitten pelaamaan, kun itse olisi siellä selviytymässä. Mitkä ovat valmentaja Roope Hyvösen vahvuudet? No, varmaan iso juttu on se, että tuossa oman peliuran aikaa oli monta erilaista valmentajaa, hyvää valmentajaa, ne pystyy niinku niiden tuomiin oppeen jakaa pojille ja käyttää niinku esimerkiksi samoja reenejä, mitä on joskus itse tehnyt. Ja sitten kuitenkin peliurasta on niinkin vähän aikaa kuin toi vuosi, pystyy niinku pelin sisällä reagoimaan ja opettaa niinku periaatteessa pelitilanteiden kautta, että miten tilanteet hoidetaan tai niin sitä kautta. Loppuu vielä kannustukset kohta playoff-urakan aloittavilla juniorijoukkueillemme. No ei oikeastaan mitään muuta, että nauttikaa. Et se on niinku kliseisesti jo sanottu, niin urheilijan parasta aikaa ne kevään pelit ja ei niitä ikinä ole liikaa. Et nauttikaa ja menkää päätyä asti.